Sanotaanko näin, että aika jäiseksi on mennyt, että oikeastaan hiekutushommia olisi tässä vähän tiedossa. On sen verran jäiseksi mennyt, että tuohon jos jalka osuu, niin voisi sanoa, että alamäki alkaa. Mutta ei mennä nyt hiekotusasioihin, vaan johonkin ihan muuhun. Käydäs kattoo hei uutta projektia. No nyt oikeastaan vielä en tarkemmin kerro, mutta tämän tapaista projektia olisi tulossa. Joo, tämmöstä. Työhanskat liittyy asiaan. Nyt oikeastaan ajattelin pitääkin päivitellä vähän profiilitekstiä. Eli tarkoitus vähän itse tehden rakentaen juttuja ja remontointijuttuja myöskin tällä kanavalla. Kanavalla vähän osa-aika eräkkomaisen tyyliin, mutta tässä oikeastaan nyt tässä näkyy vähän semmoista tulevaa projektia. Näinkö minäkin kuvassa? Taitaa olla lämpösaappat, sillä heijastelee. Siellä on niin tämmöstä. Kerron kyllä hyvinkin pian. Mitä on tulossa tähän paikalle? Nyt on tosiaan, voi sanoa, että onkohan nytkin plussan puolella. Joo, jotain muuta ehkä. Jotain muuta kuin tämmöstä olisi nyt tulossa sitten. Katsotaanhan sitten mitä on oikein luvassa. Tulevaisuuden juttuja pikkuhiljaa tässä kevään mittaan. Jos tämmöinen projekti kiinnostaa, niin sitten kannattaa kanavaakin seurata. Mutta seuraavaksi lähdistä sitten ehkä tulevilla videoilla näytän, että mitäs tästä sain tehtyä. Ehkä jotain kehikkoa mahdollisesti. Kyllä. Lauantai ja jotenkin tuntuu, että nyt on kyllä oikeasti päivä jo vähän pidentynytkin. Vai se johtuu jotenkin tällaisen kirkas sää, niin se voi tietysti johtua kyllä siitäkin ihan, että tällaisiin tunnelmiin, eli uutta projektia on luvassa tällä kanavalla. Aika mielenkiintoista, mä ainakin odotan innolla. Toivottavasti sinäkin odotat innolla. Joo, mukavaa viikonloppua. Jos julkaisen tämän viikolla, niin sitten sanotaan jo, että mukavaa viikkoa myös. Niin se vaan hyvin äkkiä päivä kääntyy illaksi, kun alkaa tekemään jotain. Ja huomaamatta se aika kuluu. Ja ihan älyttömän nopeasti. Tuossa tosiaan joitakin kappaleita vähän tossa hasin ja tarkoitus sitten hyvinkin lähiaikoina kertoa vähän tällä kanavalla, että millaista projektia oikeastaan nyt on luvassa. Voin sanoa, että Tomminkin näytin tuossa videolla tuon paikan, mihin tää uusi systeemi tulee, niin se siis sanotaan näin, että se tosiaan sen tilalle tulee jotain uutta. Jotain uutta. Eli semmonen niinku muodonmuutos oikeastaan tapahtuu siinä. Joo, niinhän se on. Mua kiinnostaa nämä tämmöiset vanhasta uutta projektit aika paljon. Ja semmosia juttuja tosiaan tässä kanavalla tarkoitus kertoa. Eli tämmösiä vanhasta uutta remontointiprojekteja ehkä sitten. Ja tää nyt on sitten semmonen yksi mielenkiintoinen juttu, mikä on tulossa tässä lähiaikoina tällä kanavalla. On täällä kyllä. Mä sanon, että vielä ei oo kesää. Vielä on talvi, joulukuu. Mutta pihlaissa on vielä marjoja, mikä on aika hauska juttu. Mukavaa viikkoa. Nyt taas uudelleen.